Nyt se sitten selvisi, kenellä on pisin pinna. Ei kun kellä on pisin. Akupatsaalla on pisin matka ollut sieltä Uorilta siihen muitten Aku. Aku on 40 vuotta jaksanut katsella rumpali siis Pantsesyrjää, joka on ihan sillä on se erikoinen tekniikka, oliko se Aleksanteri, suuren tekniikan syvärintä toi pakaralihaksen takana oleva toi karkkipäivän luumuhyytelö. Niin. Tänään en tee periaatteessa yhtään mitään. Odotan, että Pekka vihdoinkin hakee nuo pullot tuosta. Saa pitää rahat, jos käy mulle kaupassa. Mulla on kauppalista kyllä tuossa laadittuna, mutta se on nyt valmiina. Siellä on rahat välissä ja en mä nyt kerkiä kauppaa, mutta ne Pekalla on mersuun ja äkkiäkös ne siellä samalla käy, kun vie pullot. Niin. Ja, mutta mä menen sitä Karhupatsaan kiveystä rakentamaan, kunhan se nyt ne... Tulisiko se Elisa Vihteen mies peruskanava kattoo sitten suotta kai ne. Siis kun kotiin kuljetuksena tulee taulutelevisio ja vie vanhat pois, niin kai ne asemat sitten virittelee ne peruskanavat, mikä jostain syystä nyt ei näy. Mutta mä en ole viihdekanaviakaan kattonut, näkyykö ne, mutta ei tässä nyt kerinyt, kun olen ollut itse vähän viihteellä taas tuossa Pekan kanssa. Tehtiin vähän sävellyksiä tuolla G-rapussa. Mutta meillä oli semmoinen hieno yritelmä, kyhäelmä, että tehtiin niinku niitä lauluja sillä lailla, reaaliajassa sanat tuli, mutta me laulettiin sillä lailla, niinku, jos Pekka laulu, että Getsemane, niin minä sitten siihen perään sanoin, että get on. Joo, rupiset riimit. Minä kirjoitan itse rupiset riimini. Mutta ei tällä kertaa nyt enempää, että minä olen tässä nyt nauttinut soppaa. Siis ihan kasviksista tehtyä soppaa, kun Lidlistä tuli niin monenlaista herkkua pakasteena, vihanneksia. Ja olen noita pähkinöitä syönyt ja nyt on mikroautouunissa valmiina popcornia. Muistatteko vielä popcornin sävelen? Titti. Ei se noin mennyt, vaan pimpeli, pompeli, ompeli, tompeli. Hetkinen, popcorn, miten se meni? En nyt hyvänen aikaa muista. Muistaako joku, miten kappale popcorn kornisti meni? No lomalle lähtee sekin juontaja. Harkittuihin hankintoihin. Mulla on tuossa ostoslistaa seinällä, kun mä nyt sallin ottaa roskapostia, että mä näen viimeisimmät Hongkongin mainokset, että mökille nyt lähtee sitten trimmeriä ja valkoista maalia ja riippu istuin. Ja monenlaista on tämmöistä daydreamingia siinä nyt liimattu tuonne oveen. Siis katsotaan nyt, kun tuossa ne on ne, että siis kelloja. Tommonen ja tossa toi maskussa, missä se masku on? Hongkong, tarvitaan siellä mökillä valkoista maalia ja sytytysnestettä ja raivaussaha. Löytötavaratalosta aika halvalla ja osta 3, maksa 2 tytölle. No, sitten tässä on tää terapeutiksi.fi. Tampereella psykoterapeutiksi soita, voi opiskella maisteriksi. Niin. Mites se kauppalappu sitten? No siellä on satana väärä vitonen ja 100.
Kaikkia sikaaria, yksi pakkaus, aromatoppa tai jotain muuta sellaista. 5 rislaa, 2 pepsi, 2 pussia filtereitä, jotain tuoremehua, 3 litraa, pari punaista maitoa, kahvia, juhlamokka, pakastealtaasta, 4 norfiseita tai sitten pakastekaapista, joissa sieltä 4 pussia erilaisia vihanneksia, anoreksia, muussa vuuk, niitä, kas vielä, jos lähdevettä olisi litrissä, oli oliviöljyä siellä on ja monivitamiini purkki, mä en tiedä onko siellä, en mennyt tarkemmin, mutta ei te kai voi nyt annostella sinitarraa, kun mulla on täytyy ennen laittaa, kun mulla on täällä vielä tilaa, niin laitetaan tänne kaappien sisäpuolelle, ei kun siinä on. Mihin vanha ruokasuora ei tepsisi. Tässä on liian vähän tätä seinäpinta-alaa. Tähän tulee noin kahvit ja noin. Niin. Siinä on kulta ja hopea. Tohon nyt mahtuu vielä. Onks täällä mikä tilanne? Ruostumattoman teräksen hoito-ongelma. Tohon mahtuu. Sitten hakemus saapunut. Mattila Aimo, mikäs tää on? Haen toimeentulotukea. Ja minulla diagnoosina sairaus, josta oheisina liitin ja todistusit. Sairautena ajatti minulle tila, jossa olin kyvytön huolehtimaan asioistani ja itsestäni. Tilanne johti taloudelliseen kaaukseen, puhdilaskuihin ja muuta, joista tulin tietoiseksi vasta laskuja tultua. Sairaalahoidosta kotiuduttuani tällä hetkellä hyväkuntoisen toiveen ja uskon teidän harkintavaraisena korostan kertaluontoisena toimeentulotukea auttavan minua. Yksin minulla on mahdollista tässä lasku ryppäistä päin. Selvitä seuraava kuukausi, kun tuo tullessaan taas ne normaali meno. Hyvää kesää toivotaan, aivan Mattila, poista suodati. Niin. Ari Huumonen, sankarivainaja. Lähde vettä. No enköhän mä niillä nyt taas muutama päivä noilla ostoksilla pärjää. Nää mä vien tuonne kierrätyskeskukseen ja... Korkein oikeus on myöntänyt valitusluvan kolmelle metsäyhtiölle. Lähtee. Tässä on niitä iso nippu näitä seinäjulisteita. Ja tuosta sitten lamput lähtee. Tätä Talkkari on kirjoittanut siihen, että on sen verran moderni peli, että minä en uskaltanut ruveta asentelemaan. Tänne tulee sitten sähkömies. Kesäkuun alussa. Mutta pullo lähtee siitä nyt sitten. Kuulee Pekan askeleet kyllä, kun se tulee. Liikkuu kissamaisesti noin isoksi mieheksi. Mulla on 143. Ensin näytti, että mä oon 10 kiloa laihtunut yhdessä vuorokaudessa, mutta mulla oli sähköjohto tuolla oikein yläkulman alla ja mä jo ihmettä, että voiko puhumalla perkele laihtua vuorokaudessa 10 kiloa, mutta paino oli tullut 2 kiloa lisää. Tää menee dietti nyt päin persettä, mutta oikea reisi, josta mittasin, niin siihen oli tullut senttejä lisää ja vatsa taas pienentynyt. Mut kyllä se nyt rasvaakin on palannut, että tullut lihasta tilalle vaikka muutaman kiven vaan nosti siellä. Kalaankin täys päästä ja tässä kukikin meinaa, kun se uskalla ottaa kontaktia. Hullu, mikä hullu. Tukevasti onpa Aimo Mattila. Siellä hän on. Rakas esikoispoikani, että 50 euroa, että saat leivänreikiä, silakan silmiä, kaikkea hyvää sinulle. Unohda tupakka ja alkojuomat. Sinua rakastan äitisi. Moi. Terveisiä äiti ja isi, että saat silakan silmiä ja leivänreikiä. Unohda savukkeet
Nyt olet vihdoinkin saavuttanut täydellisen tilan elämässäsi, nimittäin 7-päiväisen viikonlopun toivoo Apps 4 väki. Ruokarahaa ei alkua, terveisi. Veteraanit kiskoo kauheita kaaria paikaltaan naisten keihästä. En mä muista tulosta, kyllä se yli 40 metriä meni. Yhden kerran heitin paikaltaan, niin kun oli takareisi revähtänyt ja ulkapääsökö. En uskaltanut ottaa vauhtia, mulla on voimannostuvia siinä kupeella. Ei lantio oikein päässyt mukaan, että pelkällä kädellä vaan. Kyllähän mä 50 metriä olen heittänyt paikaltani naisten keihästä. Silloin nuorempana. Joo, ei nyt. Nyt mä ajattelin, että mä otan litoa kuitenkin otan, kun se on puuttuu maaperästä lito. Ja noin teprakinet, niin niistä pitäisi palauttaa varmaan apteekki. Olantsapiinia, siis menee illalla 2 tablettia, se on hyvä lääke. Ainakin sopii minulle. Sitten huuruohoa. Sitä, mitä, missähän sitä kasvaa. Belgialaisella valmistajalta on saanut selville, että hulluruohon siemenkodat ovat eksyneet pakastojen joukkoon. Ja romanopapujen seassa pavut sekä myrkylliset siemenkodat ovat peräisiä espanjalaisen sopimusviljelijän pellolta. Joo, mä söin äsken kiivinkodan ja istutin tietysti tuonne peudelkaktukseenkin laitoin sitten sitä pureskeltua siemenkotaa mällinä. Ja vähän nikotiinia ja kahvinporoja. Kun en mä nyt kerkiä hakea kukkamultaa, niin sirottelin sinne vähän sitten tuhkaakin tuosta sätkästä. Siinä no oikeastaan siinä rislapaperissa on vähän hamppua jo sinälläkin. Niitä voi vaikka rytistää palloksi ja syödä pähkinöiden kanssa. Niin pysyy sillä lailla tasaisena toi. No juu! World's most famous, how fame changed me. Ei helvetti muuttanut yhtään. Täytyy laittaa tää lataukseen, jos tänään filmataan hetkinen. Mikä nappi se nyt sitten on?